tiedän, mun hiukset on vähän tälleen, mun naama on vähän jännässä kunnossa, mun ympäristö on vähän mitä sattuu, mutta kestäkää. Mä joskus vähän aikaa sitten tein sen blogitekstin, missä puhuttiin, että onks tyttönä niin kiva olla. Ja se inspiroi mua tekemään taas se video, missä mä käsittelen periaatteessa vähän samoja asioita kuin siinä, mutta myös vähän enemmän asioita kuin siinä blogitekstissä. Ja kaikki tässä videossa on niinku mun mielipidettä, ei niinku, että mä dissaisin heti kaikki muut ja vääriksi, vaan tää on niinku mun mielipiteet ja niinku mun ajatukset kaikesta. Otetaan vaikka pukeutumisesta. Ja yleensä minä ainakin, mä tykkään pukeutua mukavasti, että en mielellään käyttäisi tosi tiukkoja housuja, nahkahousuja, etenkään tai sellaisia pillivarkkoja, koska yksi, ne ei mene mulle, kaksi, mä oon niin lyhyt, joten niistä jää 10 senttiä sitä lahjetta silleen ärsyttävästi tonne nilkkoihin, joten mun pitäisi periaatteessa leikata ne, mutta sitten mulla ei ole rahaa siihen, joten mä diilaan sen kanssa siinä. Yläosa, niin tykkään yläosista, mitkä on sellaisia vähän niinku pussimaisia, koska no, niistä tulee lämmin, niistä tulee turvallinen olo. Jotenkin tuttu tunne se, että haluais laittaa jonkun pelkän hupparin ja teepaidan ja hiukset vähän sekasin. Ja jotkut näyttää tosi hyvät siinä, mutta mä näyttäisin siitä, että mä olisin ottanut oikeasti huomioon huumeita viimeiset 5 vuotta. Silloin vielä kun mulla oli pitkät hiukset, niin Mesiban, mikä se on, se ei näytä todellakaan sellaiselta, mitä sen pitäisi näyttää. Periaatteessa tykkään pitää mekkoja tai hameita, mutta siinä tulee se tilanne, kun pitää istua silleen tosi naisellisesti ja silleen paikalla, ettei niinku haarata auki vaan mihinkään. Mutta toisaalta sitten farkkojen kanssa niinku, mä oon enemmän sitten sitä mieltä, että farkut on kivemmat, koska hameiden kanssa okei, niitä on kiva pitää niinku välillä. Esimerkiksi toi mekko. Se oli mun vanhoin taas se mekko. Mä pidin sieltä kerran. Ja paljon se maksoi? Maksoi 300. Ja mä tuskin tuu pitää enää sitä uudestaan, mutta hei! Sehän oli hieno silloin 1 päivän ajan. Niinku kengät. Kaku. Mä näen kaikilla suurimmalla osalla ihmisillä niinku korkokengät. Niinku ihan sama mikä aikaa. Siinä mulla silleen, miten teidän jalat kestää sitä? Mä kävelen päivän korkokengät tai hillakoroilla ja mun jalat oikeesti huutaa sen illan jälkeen. Ja mä oikeesti oon tottunut käyttää, mä oon enemmän sellainen tennarityttö, että mä pidän tennareita ja tollasia. Ja sitten mulla on hienosti jalat mennyt silleen, että mä astun linttaan. Ja siitä vähän on tullut huutoa tennareita takia, mutta korkokengät ei oo mun juttu. Ja ois se kiva näyttää tietysti pidemmältä, mutta jos ne on korkokengät, niissä pitää olla näin maksun korko, että mä pystyn kävelemään niillä. Koska jos ne on sellaiset piikikorot, niin kävelen 1 askeleen ja mamma osaa heti. Kesällä, kun on helposti ehkä 30 astetta lämmintä, niin silloinhan on okei, että tietty on jossain shortseissa ja crop topissa ehkä. Minä en ainakaan tällä kunnolla olisi, mutta niinku, silti on kuuma. Ja pitkät hiukset. Mä säälin teet kaikki, kello on pitkät hiukset kesällä, koska teidän niskat on varmasti ihan hiessä koko ajan. Ja onnellisena minä leikkasin hiukseni kesällä lyhyiksi, mutta silti mulla on sellainen ongelma, että niistä tulee kuuma. Tietysti se on teille pojille helppoa, koska te voitte olla ilman paitaa kesällä ja teille ei sanota siitä mitään. Mutta jos me käveltäisiin pelkässä bikineissä tai rintaliiveissä kaupungilla, meille huudettais perään. Mä en valinnut olla tyttö. Mä en valinnut, että mulla olisi tällainen hieno muoto tässä edessä ja sitten kaikkea muutakin juttui, mitä pojalla ei ole. Ja sen takia kaikki alusvaatteet ja tuotteet maksaa jäädään paljon. Ja tuot rintaliivit maksaa helposti 20 ja saman verran maksaa alaosa siihen. Mä en valinnut sitä, että mä joudun käyttämään niitä. Tietty, eihän niitä ole pakko käyttää, mutta mä haluan pitää niitä vähän kunnossa, että ne pysyy ne näyttäisi paremmalta. Mutta se ei kuitenkaan niinku, tää on joku sellainen niinku hitsin armori, mitä ritarit joskus käyttää, että ne pysyy kasassa. Todella huonosti selitettynä. Niin me katsotaan sellaista joka päivä. Mutta se tunne kyllä, kun saa pitkän päivän jälkeen ottaa ne pois, on sellainen taivaassa. Katsotaan ulkonäköön. Kiitos media, kiitos netti, kiitos kaikki muotilehdet. Meidän pitäisi olla A. 180 senttiä pitkiä. B. Tosi laihoi. C. Olla hyvä rintavarustus. D. Olla hyvä perse. Joo, me ei olla robotteja. Tai me ei olla mitään sellaisia muokattavia henkilöitä. Niin mä leikkasin mun pitkät hiukset pois, koska mua alkaa ärsyttää ne. Ja mä haluaisin kokeilla jotain muuta. Ja sit mun kysytään, mitä on tapahtunut? Siinä mä silleen,
Ei mitään. Mä tykkään näistä hiuksista. Mitä hittoa? Koska yleensä jos leikataan hiukset, tietää, että mä oon eronnut ja musta tuli lesboa tollasta, mutta ei. Ei tietenkään. Mä vaan halusin leikata hiukset, koska mä halusin kokeilla jotain uutta. Ihan sama onko pitkät vai lyhyet hiukset, nyt on vaikea muotoilla. Sitä varten tytöillä on suoristusrautoja, kiharrusrautoja, sitten on kaiken maailman papiljottei, hiustuotteita, miljoonia eri hiustuotteita eri hiuksille, eri hiusväreille, eri hiuksen niinku kuntosille ja bla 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 bla. Mistä mä valitsen sen oikean? Jos mulla on paksut hiukset, mutta sitten samalla ne on tosi huonokuntoiset ja niistä tulee kiharoita. Mistä mä valitsen oikean hiustuotteen sitä varten? Helposti me tuhlataan 50 kuukaudessa siihen, me käydään kampaajalla vähän sen leikkaa meidän hiuksia pois. Koska omat sakset ei tee sitä samaa juttua, mitä tekee kampaajalla. Ja kampaajalla on hieno hierovan tuolisia, kun ne pesee hiuksia. Meillä tytöillä on parissa työkalua, mitä me käytetään aina usein. Pojat tuskin tietää, mikä tää on. Ja tää on sellainen kidutuslaite meidän silmille. Sitä varten niin tällä otetaan silmät pois meidän silmäkuopista ja me saadaan meikattua kunnolla. Tämä taas. Me revitään tällä karoja pois vähän naamasta. Ja se sattuu ihan jäätävästi. Nyt on tällaiset. Ja vaikka tätä käyttäis, niin odota 24 tuntia ja joudun käyttää tätä uudestaan oikeasti. Jos te keksitte jonkun tuotteen, millä se estäisi sen kasvun kokonaan, niin kiitos, mä ostaisin sen heti. Varmaan kaikki tytöt ostais sen heti oikeesti. Mä en ymmärrä, mikä idea siinä on, että on sheivausmainoksia ja ne sheivaa jo sheivattuja jalkoja. Koska mikä siinä idea on, että eihän kyllä meillä on ihokarvaa, mikä me pitää sheivata. Meillä ei oo sileet ja pehmeät ja koko ajan. Jos te haluatte oikeasti myydä sitä tuotetta, sheivatkaa joku King Kongi, joku Hobbitti, ihan kuka vaan, vaikka Hagrid Harry Potterista, niin te saatte niitä ostajia paljon enemmän, kun te näette, että se vaan häviää siitä, se ihokarva. Kassit, missä on kaiken maailman meikin pohjustusta, meikkivoidetta, silmän ympärysvoidetta, ripsari, kulmakynää, meikkikynää, eyelineri, bla bla bla, bronseri, poskipunaa, luomiväri, mitä vaan. Ja nyt kun miettii, me ei tehdä sitä varten, että me haluttais niinku poikien varten näyttää näitä tai ei. Me halutaan näyttää hyvältä niinku itteemme varten. Me ei haluta näyttää siltä, että me oltais just herätty, meillä olisi naama tänä finnei. Ja sitä varten ollaan vaan silleen, ei mä halua mennä ulos. Ja meillä on sotamaalous joka päivä meidän kasvalla ja siinä kestää helposti puoli tuntia tehdä. Etikäs on menossa illalla jokin bilettää. Freaking war paint every day. Me ollaan kyllä aika badassei, koska meille tulee ilmoitus joka kuukausi, ei olla raskana. Jee, tosi kivaa. Istutaan kotona, syödään suklaata ja katsotaan Magic Mikea, koska muuta me ei voidakaan tehdä. Ja me ei liikuta siitä asennosta mihinkään, ellei ole täysin pakko, koska se on ainoa asento, missä on tosi mukava olla, ettei joku puukottaisi sua. Oikeesti. Tytöstä on annettu sellainen kuva, että aina kun ne menee leffoissa jokin syömään, on silleen, mä otan salaatin, mä otan ton salaatin, mä otan vaan salaatin. Joo, jos mä menen ravintolaan, mä otan sen pizzan, mä otan sen hampurilaisen, mä otan vaikka sen pihvin, mutta mä en missään nimessä ota sitä salaattia, koska 1, mulla on nälkäinen, 2, vaikka mä oon pieni, mä pystyn syödä kokonaisen pizzan ennen sua. Helposti mulle sanotaan just, että ei mä voin syödä loppuun, jos et jaksa. Siinä mä oon syönyt sen ennen kuin se on lopettanut sen pizzan. Älkää epääkö mun kokoa ja mun nälkää. Että miten kova nälkä mulla oikeasti on. Muuhun mahtuu tavaraa. Hiustuotteissa se mainos on sellainen, että mun hiukset on hirveän vaurioituneet, mitä mä teen? Ja ne on pitkät ja vaan ne on samanlaiset kuin siinä lopputuloksessa, mutta ei. Niitä korostetaan, että ne on kiiltävät. Nyt ne on hyväkuntoiset. Mikä idea niissä, kun on hiuslakkaa ja muotoiluvaahtoa? Mikä se idea on, että hiukset on pääkopasta näin tuuheet? Tosi tuuheet, jäätävän tuuheet. Mikä idea siinä on? Kuka haluaa olla sellainen? Tässä mä oon, hiukset vähän räjähtäneenä. Mä oon usein Instagramissa, kun mä selaan ja pyörin siellä. Mä näen monet tytöt hymyilee silleen. Niinku nyrpistää nenänsä silleen. Mitä kaunista siinä on? Oi, kato, että mulla on niin hyvä olo.
se ei oo hymyily, se on vaan sellaista tosi kivaa. Click selfie. Että jos ottaa kuva, niin hymyilkää please ees suullanne tai silmillänne. Jos ette tiedä mitä silmillä hymyily on, niin ettikää jostain, koska se on oikeesti tosi helppoa. Mä käytän sitä tosi paljon. Että se vaan sellaista, että sä niinku silistät sun silmiin silleen. Se on hymyily silmillä. Että otatte seuraava kerralla vaan silleen, että otatte silleen, ettekä silleen. Koska se näyttää tosi tyhmältä oikeesti. Ja te näytätte tosi bitcheiltä sen takia. Ei tässä varmaan muuta. Tietty, onhan tollasia asioita tietty paljon. Mutta muistaaks mä niitä nyt? En tietenkään, koska mä olen tyttö. Hehe, mä unohan kaiken heti. Ja toivottavasti piditte ja nähdään taas myöhemmin tekstin tai videon muodossa. Moro!